Kirjeenvaihtaja Karjalainen tässä terve ja tervetuloa Oulun yliopistoon! Tarkemmin sanottuna CVC:lle, jossa tutkitaan The Next Big Thingia eli 5G-verkkoa. Oulun yliopistolla sijaitsee maailman ensimmäinen koko yliopiston kattava 5G-testiverkko. Kirjeenvaihtaja Karjalainen tässä terve! Ootteko te mittaamassa tätä 5G-verkkoa täällä? Kyllähän me ollaan. No niin, hyvä. Keitä te ootte? Terve, mä oon Perttu. Mä oon Veikka. Mä Olli. Mä vanhana humanistina voisin lähteä teitä auttamaan tässä. Mikä ei? Ei muuta kuin mittaamaan. Mittaaminen on hauska. Etenkin humanistina on paljon mittaillut kaikkia. Me mitataan kahta eri 5G-testiverkkoa. Että toinen on 2,6 GHz taajuudella ja toinen on 3,5 GHz taajuudella. Niin justissa. Tuttuja juttuja. Meidän olisi tarkoitus kiertää nämä pisteet nyt läpitte ja mitata jokaisessa pisteessä signaalin voimakkuutta ja laatua. Mennään mittaamaan! Jee! Yeah! Nyt olemme saapuneet tänne mitattavaan pisteeseen. Voimme alkaa mittailemaan ja siinä tarvii kaiken maailman kamppeita. Mitäs sillä on? Tässä on CPE-reititin. Tällä otetaan just nämä laatu ja voimakkuudet. Tällä sitten mitataan sitä 2,6 giga FDD-verkkoa. Eli tää on vähän niinku Pokemon Gota pelaisi. No, mikä suurin piirtein. Oot ihan niinku vaan kartanlukijana täällä. No joo, oikeastaan. Ja sitten vielä valvoa, että kaikki tarvittavat kuvat tulee otettua. Onko sä nyt kytkeytynyt johonkin? Joo, täällä ollaan nyt liitytty tähän. Ei viisari nyt värähä siinä. Näin nyt lähti. Nyt se lähti värähtelemään. Joo. Saatko nyt kaiken tämän ylös? Kyllä kaikki on. Vamos pojat, mittaaminen on hauskaa! Hei, tommonenhan on aika kätevä mennä ympäri. Otetaanpa nämä CPT tästä ja sitten otetaan noita potkulla, jotka jaksa kävellä. Saadaan vähän potkutella. Montako meillä on vielä jäljellä? Karttamies. Meillä on yksi enää jäljellä. Ollaanko me aika lähellä jo? Ei ole kovin lähellä vielä. Oi, Ei, mulla olisi näitä CVC:n tarjoamia energiakarkkeja. näilläkö sitä täällä jaksaa? Näillä sitä jaksaa. Pitääkö tää laittaa niinku kielen alle vai? Se on vapaa valinta. Lähdetäänpä mittaamaan taas. Eikö me olla jo aika lähellä sitä viimeistä 5G-Pokemonia? Varmaan se on joku näistä huoneista täällä. Joku näistä. Tuonne. Tuolla se on! Siinä! No nyt se on pojat siinä. Viimeinen viisaripärähdys. Panna nappulaa! Siitä se lähtee, siitä lähtee. Kyllä meitä jännittää kaikkia. Pingi kasvaa. Noin, siellä se on. Siellä se on viimeinen tulos. Se on siinä pojat, hei! Teillähän on nyt se paras vaihe, eli raportointi. Siinähän minua ette enää tarvitse, koska minähän teitä niin paljon jo tässä auttoin. Varmasti tulee niinku vitonen, jos ei tuu, niin on se kumma. Samaa mieltä. Siinä vaan opettajalle tervehty, vitonen on tulossa. Nyt se on nähty, että 5G-verkko on tulossa kovaa vauhtia ja täällä opiskelijatkin on jo aika guruja. Jos jossain pääsee tekemään tulevaisuutta, niin se on kyllä täällä Oulussa. Minä olen kirjeenvaihtaja Karjalainen ja minä lähden nyt kohti uusia lumisia seikkailuja. 5G:ssä nähdään. No, mikä se? Joo. Mä oon tulossa ihan kohta. Joo äiti, minä voin tehdä lumityöt, minä voin tehdä jo.